Tervetuloa teille kaikille media- ja itsemurha-seminaariin. Mun nimi on Pia Solin, mä oon johtavana asiantuntijana mielenterveysyksikössä täällä THL:ssä ja me ollaan nyt yhdessä eri media-alan järjestöjen kanssa suunnitelleet seminaari, jossa nyt pohditaan sitten itsemurhaa, sen uutisointia, median roolia tässä uutisoinnissa. Ja mikä sen parempi ajankohta kuin tämä kansainvälinen itsemurhien ehkäisypäivä, jota tänään vietetään. Me tänään tullaan kuulemaan tästä aiheesta erilaisia näkökulmia, muun muassa tutkimuksen, terveydenhuollon, kokemusasiantuntijan ja median näkökulmista. Eli hyvin monenlaista mielenkiintoista asiaa on tulossa. Ja tänään myöskin täytyy muistuttaa ihan erityisenä kohtana, niin esitellään media-alan järjestöjen suunnittelema mediakortti, joka on tällainen muistiväline sitten helpottamaan siitä itsemurhasta uutisointia. Mutta hyvä, lähdetään liikkeelle ja mä annan ensimmäisen puheenvuoron tutkimusprofessori Timo Partoselle täältä meiltä THL:stä. Ole hyvä, Timo. Hyvää iltapäivää kaikille. Eli vastuullinen uutisointi itsemurhista. Voidaan todeta tutkimusten perusteella, että median toimintatavat ne vaikuttavat itsemurhiin. Ja se vaikutus voi olla kielteistä tai myönteistä. Ja median tämmöinen aiheuttama haittavaikutus, se ilmenee etenkin, kun uutisoidaan julkisuuden henkilöiden itsemurhakuolemista. Siis yksittäisen henkilön, joka on vielä julkisuuden henkilö, niin hänen itsemurhakuolemastaan tehdyt uutiset, mitä suuremman levikin ne saavat, sitä suurempi haitta niistä aiheutuu ihmisille. Ja se perustuu siihen, että se luo voimakkaan esimerkin, eräänlaisen malliesimerkin, miten itsemurha voi tehdä. Tästä aiheesta on julkaistu meta-analyysi, tarkoittaa, että useampia tutkimuksia maailmalta on koottu yhteen. 10 tutkimusta analysoitu ja tällainen tapausten uutisointi lisää 1 kuukauden aikana itsemurhakuolleisuutta. Näette tässä, miten eri puolilla maailmaa se vaikutus on hyvin samansuuntainen. Suurinta se on Euroopassa, sitten Pohjois-Amerikassa, Aasiassa, Australiassa. Täältä on kerätty siis nämä tutkimukset, joissa on analysoitu nimenomaan median vaikutusta itsemurhakuolleisuuteen. Ja jotta itsemurhakuolleisuudessa nähdään 1 kuukauden sisällä näinkin suuria muutoksia, se osoittaa sen, että se vaikutus ei ole aivan vähäinen. Ja kaiken kaikkiaan median toiminnan tai toimintatapojen vaikutuksista itsemurhiin, miten paljon niitä tehdään uutisoinnin jälkeen, niin näitä tällaisia julkaisuja maailmalta löytyy jo yli 150 tutkimusta. 20 niistä, joissa nyt oli kuitenkin suurempia aineistoja, paremmat menetelmät, on pystytty sitten analysoimaan meta-analyysin keinoin ja menetelmin. Ja siitä päätelmänä on se, että paras väestötason toimenpide median toimintatavoista johtuvien haittavaikutusten ehkäisemiseksi on noudattaa vastuullisen uutisoinnin suosituksia. Ja tällaisena suosituksena tästä on se, että nämä vastuullisen uutisoinnin suositukset tulisi aktiivisesti ottaa laajalti käyttöön. Tämä on tänä vuonna julkaistu meta-analyysi. Sitten tämä itsemurhien ehkäisyohjelma vuoteen 2030 asti. Siinä on 7 osa-aluetta ja yksi niistä keskittyy mediaosaamisen lisäämiseen. Ja mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa juuri sitä, että median toimintatavoilla, median toiminnalla voidaan aiheuttaa haittaa, mutta voidaan aiheuttaa myös hyötyä. Siis vaikutus on joko kielteinen tai myönteinen itsemurhakuolemien osalta. Ja tämän takia nähdään tärkeäksi se, että yhteistyössä media-alan ammattilaisten kanssa laaditaan suosituksia siitä, miten itsemurhasta yleisesti ottaen ja etenkin yksittäisistä itsemurhakuolemista olisi syytä kertoa suurelle yleisölle.
Ja yksi toimenpideehdotus oli se, että suunnitellaan ja järjestetään yhteistyössä media-alan ammattilaisten kanssa koulutus itsemurhasta, uutisoimisen ja viestimisen sisällöistä. Ja tämä tilaisuus on nähtävä keskustelun avauksena tästä asiasta. Minua pyydettiin esittämään terveydenhuollon näkökulma tähän media- ja itsemurha-teemaan. Ja kutakuinkin tunnen sen kirjallisuuden, johon Timokin tuossa äsken viittasi. Ja sitten lähdin miettimään sitä, että minkälaisia ne kysymykset on, joita media esittää terveydenhuoltoon, aika usein psykiatriaan. Ja kun mä rupesin etsimään tästä kirjallisuutta, niin sitä ei löytynyt lainkaan. Ja niinpä mä päädyin siihen, että muokkasin tämän otsikon tällaiseksi, kun tässä näette, mitä toimittajat kysyvät psykiatrilta ja mitä psykiatri vastaa. Tuossa jo aloitin sanoa sitä, että päädyin sitten luokittelemaan niitä kysymyksiä, joita media tyypillisesti esittää, ja päädyin tällaiseen luokitteluun, ja tämä luokittelu perustuu mun omaan kokemukseeni. Mä oon joitain kymmeniä vuosia tämän itsemurha-itsetuhoisuusaiheen parissa työskennellyt ja siinä yhteydessä paljon myös toimittajien kanssa yhteistyötä tehnyt. Tyypillisesti nämä kysymystyypit tai alueet, joilta kysymyksiä tehdään, on itsemurhien yleisyys ja trendi, sitten syyt, miksi ihmiset tekevät itsemurhan, itsemurhan menetelmät ja sitten itsetuhoisuuden tunnistamiseen ja hoitoon liittyvät kysymykset. Ja viimeisenä halusin laittaa tähän vaikeat kysymykset, koska miten vastata niihin vaikeisiin kysymyksiin, joita mä tässä viimeisellä dialla esityksessäni esittelen, onkin kimurantti juttu. Vaikeat kysymykset. Miksi psykiatrit ei hoida itsemurhavaarassa olevia potilaita riittävän hyvin? Tästä on usein kysymyksen esittäjällä lukuisia esimerkkejä. Yksittäisiin tapauksiin ei tietenkään koskaan voi ottaa kantaa, mutta yleensä tässä tullaan sitten hoidon edellytyksistä keskusteluun ja hoidon haluamisesta keskusteluun, jotta itsetuhoisen henkilön hoitaminen olisi mahdollista ja tuottaisi hyviä tuloksia, niin pääsääntöisesti henkilön itsensä on koettava avun tarvetta, ei riitä, että ympäristö on huolissaan. Ja se, minkä itse olen kokenut vaikeaksi, on se, että miten kuvata sitä ambivalenssia, joka itsetuhoisella ihmisellä usein on hoitoon nähden. Hän toisaalta haluaa, toisaalta on vaikeaa tarttua ja sitoutua hoitoon. Miten kuvata tätä ambivalenssia niin, että se tulisi kuitenkin ymmärrettäväksi, mutta että siinä ei tulisi tämä oletettu itsetuhoinen henkilö syyllistetyksi. Usein tässä yhteydessä esiin tuleva kysymys on se, että minkä vuoksi itsemurhalla uhkaavaa ja jopa itsemurhaa yrittänyttä henkilöä ei saada pakkohoitoon, joka on se tavanomainen esitetty käsite kysymyksessä. Ja tässä tullaan siihen keskusteluun, että mitkä ovat tahdosta riippumattoman hoidon kriteerit mielenterveyslaissa ja siihen pohdintaan, mikä on jokaisen yksilön itsemääräämisoikeus ja sitten sen suhde tähän läheisten hätään, jotka näkevät tämän itsetuhoisuuden vaarallisuuden. Ja sitten se kaikkein vaikein kysymys, johon joskus törmää, on se, että toimittaja pyytää kommenttia
sellaiseen tarinaan ei tietenkään pyydä valistunut, kun on yksittäiseen potilastapaukseen kommenttia, vaan pyytää kommenttia sellaiseen tarinaan, jossa toimittaja on haastatellut apua hakeneen henkilön omaista, joka usein on vanhempi ja saanut hyvin selkeästi sellaisen kuvauksen, jonka mukaan vaikeastikaan itsemurhalla uhkaavaa ihmistä ei ole otettu todesta sitaateissa, eikä siitä syystä ole otettu sairaalahoitoon, vaan on esimerkiksi annettu polikliininen aika ja sitten on tapahtunut jotain. Mitenköhän tähän pitäisi vastata? Ehkä mä jätän tämän vastauksen paneelin vastattavaksi. Tässä se, mitä tähän yhteyteen halusin sanoa. Kiitos. Meillä on nyt julkisen sanan neuvostosta Eero Hyvönen paikalla ja hän esittelee meille mediakorttia. Ole hyvä, Eero. Kiitos Pia ja kiitos THL:lle tämän tärkeän tilaisuuden järjestämisestä. Ja mä sanon ensin muutaman sanan vähän tästä taustasta, miksi me päädyttiin tekemään journalistijärjestöjen kanssa oma lista, vaikka aineistohan on hyvin saatavilla jo THL:n sivuilta ja noin kansainvälisestikin vielä runsaasti lisää. Tässä on kuitenkin taustalla se, että meillä on niin kuin journalistilla on omia erityisiä kysymyksiä, joita pitää, jollakin on muuten nyt mikki auki tuolla striimikatsojakunnassa. Journalistilla on omia kysymyksiä, kun meidän tehtäväkenttä on pikkasen erilainen kuin viranomaisilla, että kun se tiedonvälitys on kuitenkin ytimessä ja vaikka viranomaisillakin nykyään on ihan eri tavalla niin kuin tämä avoin tiedottaminen sisällytetty toimenkuva kuin ennen vanhaa, niin siinä on kuitenkin vielä isoja eroja. Ja tämä itsemurhasta uutisointi on semmoinen, että kyllä mun havaintojen mukaan, mä 30 vuotta ollut alalla, niin kyllä siellä kyllä aina kun tulee tämä tilanne, niin kyllä siellä ihmiset todella paljon harkitsee sitä, mitä tehdään. Ja tässä on ongelmia ehkä kahteen suuntaan, että siellä voi lähteä niin kuin tarkoittamatta ja huomaamatta ikään kuin jotain levityksen, joka on ollut ajatuksena, tai sitten toisaalta ollaan niin epävarmoja siitä, miten tämä homma pitäisi hoitaa, että jätetään kokonaan julkaisematta. Ja tämähän voi olla niin kuin joidenkin mielestä hyväkin vaihtoehto, että ei uutisoida, mutta niin kuin tiedonsaannin näkökulmasta se ei ole hyvä vaihtoehto. Että jätetään uutisoimatta sellainen asia, josta ihmisillä on syytä saada tietoa. Että tämmöinen vastuullinen vaikeneminen on aika poikkeuksellinen niin kuin ajatus journalismille. Ja sen takia täytyy niin kuin antaa eväitä siihen harkintaan, että milloin on syytä turvautua siihen vastuulliseen vaikenemiseen vai olisiko tästä kuitenkin hyvä kertoa ihmisille. Ja tätä balanssia me ollaan tässä käyty journalistijärjestöjen kanssa, tätä tasapainoa me ollaan haettu. Mutta mä haluan tässä yhteydessä kiittää, tässä on siis ollut mukana päätoimittajayhdistys ja sitten aikakauslehtien päätoimittajat, paikallislehtien päätoimittajat, kaupunkilehtien päätoimittajat ja sitten Journalistiliitto ja julkisen sanan neuvosto. Mutta haluan myös kiittää erityisesti tätä THL-ryhmää siitä, että he ovat olleet hyvin aktiivisia tämän aikaansaamisessa ja on käyty hyviä keskusteluja heidän kanssaan ja saatu erittäin hyvä tietopaketti. Käydään tätä listaa lyhyesti tässä läpi, niin me lähdetään liikkeelle tästä harkinnasta, josta on nyt ollut puhetta jo, että onko itsemurhasta uutisointi tarpeen ja mitä siitä tarvitsee kertoa. Tässähän on kuitenkin tämä tiedon intressi. Me tiedetään, että jotkut itsemurhista tapahtuu esimerkiksi julkisella paikalla. Ja silloin se, että me oltaisiin vastuullisesti hiljaa, voisi tarkoittaa sitä, että sosiaalinen media on täynnä huhuja ja väärää tietoa, johon ei saa mistään niin kuin sitä oikeaa tietoa. Ja sitten tämä julkisuuden henkilön itsemurhan uutisointi. Ja tässäkin kohtaa toi, että tämä koskee myös ulkomaan uutisia, tämä harkinnan tarve niin on tärkeää. Et siinähän tämä jäljittelyn riski meidän saamien tietojen mukaan on erityisen suuri. Kolmannessa kohdassa pyritään ottamaan huomioon sureman jääneiden omaisten tunteet tai muiden läheisten. Ja tämä on sillä tavalla niin kuin laaja tehtäväkenttä tietysti, että siinä on monenlaisia erilaisia tilanteita, mutta aika pitkälle pääsee ihan vaan asettumalla heidän asemaansa. Ja mehän tiedetään, että itsemurha on asia, joka koskettaa jonkin mutkan kautta suunnilleen kaikkia suomalaisia. Että ei tarvitse kovin monta silmukkaa ja kohtauspistettä olla, niin löytyy joku kokemus
itsemurhasta tai itsemurhayrityksestä. No, neljännessä kohdassa meillä on tämä tekotavan tai tarkan tekopaikan mainitsemisen välttäminen. Saattaa olla, että tässä kohtaa meillä tulee eniten niin kuin eroavaisuutta sitten THL:n kanssa, mutta siinä on just tämä tiedon tarve välillä. Mutta siinäkin voi tosiaan miettiä, että kuinka pitkälle yksityiskohdissa mennään. Et jos meillä on jokin juna-asema, joka saattaa olla, että se on osoittautunut ongelmalliseksi, että siellä tehdään ehkä aika paljonkin itsemurhia, niin kyllähän tämän yhteiskunnallisen ongelman esiin nostaminen on tärkeää. Mutta sitten kuinka pitkälle yksityiskohdassa mennään, niin se on sitten eri asia. Ja sama koskee sitten tässä sensaatiohakuisissa kuvissa, ja jotka koskee sitten itsemurhan menetelmää ja paikkaa ja uhria. Normaalisen tai dramatisointi on tarpeetonta. Ja sitten on erittäin tärkeää muistaa tämä, että itsemurha ei ole tabu, että asiallinen uutisointi tosiaan vähentää väärien tietojen ja oletusten leviämistä ja huhujen leviämistä. Ja siinä medialla on tärkeä tehtävä. Loppuun sitten linkki tuonne THL:n sivuille, josta löytyy tukipalveluita, joita voi jakaa eteenpäin niille ihmisille, jotka apua tarvitsevat. Siellä on päivittävää tietoa siitä. Tämä meidän lista on ladattavissa ainakin sivulta ISN.fi. Mä en ole nyt tarkistanut, kuinka moni muu näistä osallisista on tätä jo sivulleen ladannut tai laittanut jaettavaksi, mutta ainakin ISN.fi-sivulta tämä löytyy jo. Eero Hyvönen kertoi äsken äärettömän hyvin jo sitä meidän näkökulmaa, eli tässä varmaan toistuu osittain samoja asioita, mutta ajattelin kuitenkin tuoda asiaa esiin siitä näkökulmasta, jolla se meille toimituksessa sitten joskus ajan kanssa, mutta hyvin usein yllätyksenä, niin kuin uutistyössä tapahtuu, tulee eteen, ja niin kuin millainen se meidän harkintapolku siinä on, ja millä tavalla me päädytään niihin kysymyksiin, joita me aiemmassa esityksessä kuultiin, että mitä toimittaja sitten kysyy. Mä vielä toistan tämän saman lähtökohdan, jonka jo Eero äsken toi hyvin esiin. Meidän täytyy aina pitää kuitenkin meidän työssä mielessä, että mikä se meidän ensimmäinen tehtävä on. Ja se on se luotettavan tiedon välittäminen asioista sellaisena, kun todellisuus tapahtuu. Eli myös niiden sekä meitä uutistyön tekijöitä että sitten uutisten yleisöä ahdistavien, vastenmielisten, maailmassa tapahtuvien asioiden kertominen. Meidän velvollisuus kuitenkin pitää huoli siitä, että se kuva, mikä maailmasta on yleisöllä, vastaa todellisuutta. Me ei voida muuttaa sitä kauniimmaksi tai poistaa siitä epäkohtia. Me voidaan käyttää harkintaa siinä, että millä tavalla me niistä kerrotaan. Tuossa vähän aiemmin kiintin huomiota sellaiseen termiin, että jos toimittaja haluaa tehdä itsemurhista, mä väittäisin, että tuskin löytyy yhtään toimittaja, joka haluaisi kirjoittaa yhtään uutista itsemurhista. Eli meidän kannalta se on työtä, joka tulee eteen ja joka lähtee siitä meidän perustehtävästä. Meidän tehtävä on kertoa näitä asioita, halusimme tai emme. Ja tosiaan se sellainen, totta kai koko ajan jää paljon asioita kertomatta, ja totta kai me mietitään koko ajan, mitkä on meidän uutiskriteerit, mikä on se uutiskynnys aina siinä tilanteessa, jossa monet eri uutiset kilpailee huomiosta. Mutta että se on hyvin sidoksissa kuitenkin ihmisten huomioon tähän yhteiskuntaan, siihen, mihin yleisön kiinnostus kohdistuu. Me voidaan muuttaa journalismia sellaiseksi, että me kerrottaisiin jostain ihan eri kriteeristä kuin mikä on se, mistä ihmiset syystä tai toisesta hakee sitä tietoa. Eri ihmiset on kiinnostunut eri asioista kyllä, mutta kyllä siinä tietynlainen joukkoäly koko ajan, tai välillä joukkoälyttömyys toimii alla. Ja yllättävän samanlaisiksi yleisön huomio ja sillä perusteella, kun tätä työtä kauan on tehty uutistyötä, niin, ja nykyään myös pystytään seuraamaan hyvin tarkkaan sitä, että miten niitä juttuja luetaan, niin kyllä meillä niin kuin aika sellainen varma käsityötaito siinä myös on, että minne se huomio kohdistuu. Ja silloin sellaisten asioiden kertomatta jättäminen voi olla vain poikkeus, ja sen täytyy olla tosi harkittua. Sen kaiken pohjana, miksi tämä on niin tärkeää ja miksi me palataan tähän koko ajan, ja minusta tuntuu, että tässä projektissa mukana olleet
terveydenhuollon ammattilaiset saivat kuulla tästä ehkä vähän useamminkin kuin olisivat enää itse kaivanneet, että miksi se on meille niin vaikeaa jättää asioita tekemättä, niin siinä on kuitenkin koko ajan kysymys siitä, että säilyykö tässä yhteiskunnassa luottamus siihen, että ammattimediasta saa oikeaa tietoa. Koska se on niin kuin sit taas se meidän perimmäinen riski, että jos me jätetään tällaiset vaikeat asiat sit sille sosiaaliselle medialle tai mahdollisille pahantahtoisille tiedonlevittäjille, jota nykyaikana informaatiovaikuttamisen aikana kuitenkin myös on, se on fakta, että näin tapahtuu maailmassa, niin silloin me hävitään se peli. Ja sellaisen jos se luottamus menetetään, niin sen takaisin saaminen on just niin vaikeaa kuin luottamuksen takaisin saaminen aina on. Mutta että kaiken tämän sanottua, niin poikkeuksia on, ja kyllä itsemurhista uutisointi on yksi ehkä kaikkein vakiintunein tämmöinen harkinnan kohta ja pidättäytymisen kohta suomalaisessa mediassa. Et kun katsottiin näitä kansainvälisiä aineistoja aluksi, silloin tämän projektin alussa, että millaisia ne oli, niin ne oli selkeästi kirjoitettu sellaiseen tilanteeseen, josta itsemurhista uutisoidaan paljon runsaammin, vapaammin ja yksityiskohtaisemmin kuin mitä meillä Suomessa on tehty. Et se oli ehkä yksi sellainen peruste sille, minkä takia tämä meidän mielestä piti kirjoittaa Suomessa suomalaisista lähtökohdista. Kyllä nyt on jo arkipäivää, että verrattuna muihin uutisaiheisiin niin itsemurhissa käydään niin kuin enemmän toisinpäin, että onko syytä kertoa tämä. Ja sekin on sellainen tie, jota meidän täytyy varoa, että me ei mennä liian pitkälle siinä. Se voi tuntua tämän, niin kuin tämän nimenomaisen asian takia, että tämän todella niin kuin vakavan ja meitä kaikkia ahdistavan jäljittelyriskin takia niin kuin viisaalta, että jätetään vaan koko ajan enemmän kertomatta. Mutta kun tämä sama asia ei koske vain itsemurhia, se koskee todella, todella monia muita asioita. Se koskee joukkomurhia, perhesurmia ja sitten ihan toisen tyyppisiä asioita yhteiskunnassa, joissa myös ajatellaan, että jos uutisoitaisiin niin, näin tai noin, niin sitten maailma pelastuisi. Me voidaan mennä keskusteluun niin kuin ilmastonmuutoksesta, ajankohtaisesta koronatilanteesta, monista asioista tavallaan, että jos se uutisointi rakennettaisiin alun perin palvelemaan vain sitä päämäärää, että siinä asiassa kävisi asiat oikein, niin me joudutaan vähän sellaiselle loppumattomalle tielle, jossa yhtäkkiä me ollaankin toteuttamassa uutisoinnilla ihan muuta tarkoitusta kuin mikä se meidän alkuperäinen tehtävä on, välittää sitä tietoa todellisena sellaisena kuin maailma on. Tämä koskee myös näitä, että miten paljon eri sukupuolet, miten paljon eri vähemmistöt, ketkä on edustettuina uutisissa ja niin edelleen. Tämä pohdinta, jota meidän pitää tehdä. Meidän pitää varoa sitä, että me ei levitetä näitä stereotypioita tai vaikkapa itsemurhissa niitä äsken mainittuja vääriä käsityksiä siitä. Mutta me ei voida myöskään niin kuin muuttaa sitä toisen näköiseksi. Esimerkiksi sellaiseksi, että jos naiset esiintyisivät aina liike-elämässä päättävissä asemissa, niin me annettaisiin väärä kuva siitä, millainen se on, vaikka olisi oikein, että naiset tulevat esille. Mä vaan haluan kuvata sitä, että meillä on niin kuin paljon tällaisia pohdittavia asioita. Ei vaan se, kun ihmisenkin on kysymyksessä, vaan sellaisia niin kuin tosi isoja yhteiskunnallisia kysymyksiä muitakin. Ja siksi meidän täytyy aina pitää kirkkaana mielessä se meidän alkuperäinen tehtävä. No, jos mennään siihen, että milloin itsemurhista on syytä kertoa, niin ne on tällaisia aika konkreettisia asioita, joita tapaus kerrallaan sitten käydään läpi. Tämä on oikeasti sellainen keskustelu, joka käydään siellä toimituksessa. Toimittaja kysyy, hei, tämä on varmaan itsemurha, pitääkö sitä, kerrotaanko me vai eikö me kerrota. Ja sitten me pohditaan, että onko tämä vaikuttanut muiden ihmisten elämään miten runsaasti. Eli syntyy lieviäkö se tieto joka tapauksessa jossakin. Ja onko niillä ihmisillä, joiden elämään se on vaikuttanut, niin oikeus saada sitä oikeita tietoja. Ja myös niin kuin se, että ei synny sellaista kokemusta, että se vaan niin kuin katosi jonnekin ja media ei taaskaan kerro asioista. Jos se itsemurhan tekijä on sitten valitettavasti merkittävä vaikuttaja, onhan sitten niin kuin politiikassa, liike-elämässä tai viihde-elämässä, se viihdekulttuuri voi olla ihmisten elämässä paljon, paljon suurempi vaikuttaja kuin nämä, joita me yhteiskunnassa ajatellaan päättäjinä. Jos sitä elämää on seurattu siihenkin asti, niin se ei vaan ikään kuin yhtäkkiä voi kadota se ihminen olemasta. Ja on aivan selvää, että se jotain kautta se tieto siinäkin tulee ja ihmisille herää kysymyksiä ja me joudutaan vastaamaan niihin kysymyksiin. Ja silloin on juuri hyvä, että meillä on sitten mielessämme, että okei, mikä tässä on se suurin riski, joka voi aiheuttaa pahoja vaikutuksia. Ja onko meillä mahdollisuus jättää kertomatta sitten tekotavasta, miten paljon me pystytään jättämään. Me joudutaan aina punnitsemaan sitä todellista mediatodellisuutta, että jos se on jo se tieto liikkeellä, niin voidaanko me taas ikään kuin, okei, me ei kerrota sitä, silloin me ohjataan se yleisö, jota tämä asia kuitenkin kiinnostaa, niin etsimään sitä sitten jostain muualta, jossa ehkä on sitten vielä paljon enemmän niitä yksityiskohtia kuin mitä me koskaan kerrottaisiin. Silloin voi olla parempi, että me vastataan siihen ilmeiseen tiedon tarpeeseen
siinä ja ihminen saa riittävät tiedot eikä sitten harhaudu etsimään sitä jostain muualta. Media ei ole enää portinvartija. Se on jo useamman vuosikymmenen taakse jäänyt tosiaan. Me ei voida enää kuvitella, että me oltaisiin se, joka päättäisi pelkästään, mitä ihmiset saa tietää. Itsemurha voi joskus siihen voi liittyä monenlaisia tapahtumaketjuja ja ne, se niin kuin muu, mitä siinä tapahtuu, voi tosiaan olla vaikuttanut moniin muihin ihmisiin tai olla tietysti tyypillinen on sitten vaikkapa nämä perhesurmat, jossa tapahtuu itsemurha, mutta sen lisäksi myös muita ihmishenkiä menetetään ja niin kuin meidän täytyy kuitenkin katsoa sitä, että on niin kuin yhteiskunnallisesti oikeutettu, että se täytyy kertoa, että tällaista kauheat on tapahtunut myös muille. Me ei voida katsoa sitä pelkästään se itsemurhan kannalta. Ja Eero Jaavaskin tätä, että jos on joku yhteiskunnallinen ongelma, jos on joku paikka, jossa on liian helppo tehdä itsemurha tai sitä ei pystytä estämään tai on jollain tavalla niin kuin liian vaikea saada apua, tiedetään, että joku on hakenut apua tai muuta, niin nämä kaikki perusteet, ne on meidän perustyötä. Meidän täytyy tuoda tällaiset asiat keskusteluun, jotta niihin asioihin syntyy painetta, että ne myös ratkaistaan. Mutta silloin on myös juuri arvokasta, että me silloinkin osataan pysähtyä miettimään, että okei, meidän täytyy kirjoittaa tästä, mutta miten me tästä kirjoitetaan. Varmaan tämä digitaalinen tiedonvälitys on muuttanut ja tehnyt vähän vaikeammaksi ja vähän epätasaisemmaksi tämän suomalaisen uutisoinnin juuri sen takia, että nyt se tieto leviää jotain kautta ja se voi olla, että toimittaja, joka puhuessaan poliisin kanssa ja kuullessaan, että se kolari oli itsemurha ja siinä kohtaa noudattaa sit suurta pidättyväisyyttä, niin ei tule ajatteleeksi sitä asiaa samalla lailla, kun se juttu on valmiiksi jo jossain ulkomaisessa lähteessä, josta se juttu sitten käännetään tai toimitetaan. Ja sen takia tämä on tärkeää, että muistetaan siitä, että se on jossain, niin edelleen me tarvitaan se oma harkinta. Ja se voi olla, että ne on myös osittain eri toimittajia, että tavallaan siellä meidän omissa prosesseissa joillekin toimittajille syntyy tottumus siihen, että okei, näitä ja näitä asioita mä harkitsen, mutta sitten taas vaikkapa viihdeuutisia seuraaville toimittajille se ei ole yhtä lailla mielessä. Ja silloin sitten ehkä joudutaan sellaisiin tilanteisiin, joita niin kuin tavallaan ei tulla vaan niin kuin ajatelleeksi, vaikka jossain toisessa pöytäryhmässä istuva toimittaja kollega olisi sitä pohtinut eri lailla. Ja tämä on olennaista, että vaikka siitä kerrotaan, niin ei kaikkea tarvitse kertoa. Ja mitkä yksityiskohdat on merkitseviä. Ei nämä ole helppoja, he voivat upota ihan loputtomiin. Me käytettiin aika paljon aikaa nyt tämän Kuopion kouluhyökkäyksen, jossa tekijä ei kuollut, vaikka pyrki siihen. Niin sen uutisointiin, miten meidän kuuluu uutisoida sitä oikeudenkäynnistä esitutkinta-aineistosta, kun materiaaliahan on todella paljon, kiinnostusta on todella paljon, me tehdään runsaasti. Siellä on satoja ja tuhansia yksityiskohtia, joissa me tehdään niitä valintoja. Ja se ei ole helppoa. Loppupeleissä mehän ei tiedetä, ei me journalisteina oikeasti tiedetä, mutta silloin tällaiset tutkimustulokset, joita tässä on esitelty, niin tietysti antaa meille jo tausviittaa siitä, että me ehkä voidaan vaikuttaa. Meillä on varmaan oppimista näissä, ikään kuin, että me ei aina vaan mietittäisi sitä, että saako tämän kertoa vai ei, vaan me mietittäisi myös sitä, että mitä meidän kannattaa kertoa, vähän niin kuin out of the box -tyyppisesti. Ja mun mielestä tämä on esimerkiksi hyvä aloite tämä, että laitetaan yhteystiedot. Me on STT:ssä nyt tehty sitä tämän vuoden aikana. En osaa sanoa, että tuskin jokaisessa uutisessa, joka liittyy itsemurhiin, mutta aika monissa. Ja en mä usko, että vaikka se ei ole Suomessa niin paljon ollut tapana, niin mä en usko se, että siellä jutun lopussa lukee niitä puhelinnumeroita, että se ketään häiritsee. Itse tietysti aina myös miettii, että tavoittaako ne sitten sieltä ne oikeat ihmiset ja onko sellaisia tapoja, että esimerkiksi lehdessä on tietysti helppo ajatella, että siihen taidetaan tämmöinen perinteinen faktalaatikko viereen. Mutta mitkä ne oikeat kerronnan keinot sitten on niin, että se ihminen, joka lukee sitä ja joka oikeasti pitäisi saada tarttumaan puhelimeen, niin auttaako se? Ja kyllä näiden edes tuntee tietyllä tavalla avottomuutta. Et mehän voidaan nyt sitten noudattaa sitä listaa ja laittaa se puhelinnumero. Ja sitten sitä jää miettimään, että soittaako joku. Toivottavasti joku soittaa. Miten me voitaisiin tehdä se vielä paremmin? Meidän täytyy oppia näitä valintoja, joita äsken kuvasin, näissä erilaisissa itsemurhiin liittyvissä tilanteissa tai itsetuhoisuuteen liittyvissä tilanteissa. Ja myös se, että miten me sitten ajateltaisiin näitä omaisten tarpeita, ja minusta on tosi tärkeää, että meillä on mahdollisuus tässä seminaarissa kuulla myös siitä, koska itse olen vuosien varrella tosi paljon miettinyt sitä, että onko se äärimmäinen pidättyvyys sitten kuitenkaan hyvä asia, koska me tiedetään, tai niin kuin meillä on käsitys meidän alalla, että on tärkeää, että yhteiskunnallisista asioista keskustellaan, että ihmisille tuodaan samaistumiskohteita, ymmärrys siitä, että he eivät ole ainoita, jotka ovat kohdanneet elämässä
yhden tai toisen kriisin. Elämänkriisiä voi olla monenlaisia sairauksia tai taloudellisia huolia tai omaisen menettäminen itsemurhassa. Ja jos me ollaan niin kuin äärimmäisen pidättyviä näistä asioista kirjoittamisessa, niin jätetäänkö me sit myös niin kuin tästä kärsineitä ihmisiä liian yksin? Hylätäänkö me heidät? Osataanko me tehdä sen jollain sellaisella tavalla, että se voisi olla niin kuin avuksi ja tueksi niissä omissa elämäkriiseissä, vai tehdäänkö me sellaisella tavalla, josta enemmän haittaa? Enää on helppoja kysymyksiä. Ja meillä yleensä sitten kuitenkin me tehdään näitä ratkaisuja niin kuin minuuteissa, tai parhaimmillaan me pohditaan ehkä yhtä uutista 15 minuuttia, tai niin kuin sitä pidempiä aikaa yhdelle uutiselle vaatii jo, että sitten on aika iso uutistapahtuma, ja me voidaan kokoontua yhteen miettiä näitä. Ja kun mä sain tämän pyynnön tulla tänne puhumaan ja otsikkona, että mitäs hyvää tästä on seurannut, niin veti nöyräksi. Että kiitos siitä Pialle, että meidän työtä on arvostettu ja on huomattu, että näistä rankoista asioista uutisoimalla voi seurata jotakin hyvää. Mä en aio olla mikään mallioppilas, me varmasti ei olla tehty kaikkia asioita oikein. Meillä on ollut paljon oppimista, meillä on edelleen oppimista. Ja varmasti on tehty asioita väärinkin, mutta mä ajattelin olla rehellinen. Mä tuon teille kaiken sen, mitä me tehtiin, ja toivon, että annatte sitten palautetta, että onnistuttiinko me jossakin. Ja yritin ihan oikeasti myös löytää sillain niin kuin puolueettomasti näitä hyviä asioita, mitä sitten uutisoinnista on seurannut. Laitan tälle otsikon koskettavaa totuutta, koska sehän se meidän tehtävä on siellä, etsiä näitä totuuksia. Ja kiitos edeltäjille. Komppasitte tosi hyvin, että miksi me tätä työtä tehdään. Ja nyt lähdetään katsomaan, että ihan sinne ruohonjuuritasolle, että mitä me ollaan siellä tehty. No mitä hyvää tässä vaiheessa median toiminta on tuonut sille paikkakunnalle, niin se nimenomaan se oikean tiedon jakaminen. Pystyttiin verkkolehden avulla nopeasti reagoimaan siihen, että tämä tietopaikkakunnan yhteistä suru- ja keskusteluillasta on niin kuin nyt mahdollistettu ja sinne voi mennä osallistumaan. Me pystyttiin katkomaan huhuja nimenomaan paikallislehden luotettavuuden avulla, koska huhut oli ihan valtaisat tästäkin tapauksesta. Ja koska lehtihän on paikkakunnalla aina tällainen kuuntelija, korva, jolle lukijat voi soittaa ja purkaa tuntemuksiaan, niin kyllä voin sanoa, että puheluita tuli ja itkeviä kuntalaisia ihan niin kuin avoimesti kertovat siitä, että kuinka se paha olo tulee sinne niin kuin ihan koteihin. Mutta sitten me lehtenä totta kai muistetaan se, että meidän rooli on nostaa esille näitä asioita ja keskusteluttaa tästä asiasta. Tässä on se juttu, mikä tavallaan teki kipiää kaikille. Tämä oli siis sen uutisaukiama sen keskusteluilan jälkeen, jossa oli tämä poliisi, ja siellä nousi esille että nämä paikkakunnan huumeet, että ne ovat arkipäivää monelle. Tässä tämän aukiomaan alla on juuri ne jutut sitten siitä, kuinka surua käsitellään, lasten ja surevien ihmisten kohtaamisen ohjeistusta sitten täällä. Ja tuolla on poliisin kommentti tuolla sitten. No mitä hyvää paikallislehden olemassaolosta tässä vaiheessa? Edelleenkin tämä tiedon jakamisen merkitys korostui. Me oltiin se kanava, joka jakoi sitä oikeaa tietoa näistä surun purkupaikoista. Me oltiin se kanava, johon tätä asiaa pystyttiin yhdessä niin kuin purkamaan. Me pyrittiin tukemaan, että askel eteenpäin tästä surusta, että miten me tästä selvitään. Annetaan asiantuntijoiden avulla neuvoja koteihin näille vanhemmille ja lasten ja nuorten läheisille, miten tätä asiaa käsitellään. Me saatiin siitä kiitosta, että me rohkeasti lähdettiin herättämään tätä keskustelua. Me oltiin eräänlainen toivon luoja. Ja se eteenpäin menemisen meininki, että kyllä tästäkin selvitään, niin se yhteisöllisyyden tsemppihengen niin kuin nostattaja. Laitan tuohon sulkuisin tämmöisen, mikä me jätettiin tekemättä. Eli meillä oli ajatuksena yläkouluilla ja lukioikäisten nuorten kanssa antaa heille mahdollisuus kirjoittaa niitä pahan olon tuntemuksia ylös. Ja jos heille olisi se passannut, niin olisivat myös sitten niin kuin antaneet ne meille lehteen julkaistavaksi. Mutta tämä oli sellainen kohta, mikä oli ehkä liika herkkä myös niin kuin vielä toteuttaa. Me saatiin siitä niin paljon, ennen kuin se kerkesi edes mennä käytäntöön, niin paljon sitten palautetta myös toisinpäin, että kai te oikeasti aion niiltä nuorilta niitä kirjoituksia julkaista, että jos he surussansa niitä kirjoittaa, niin miltä niistä tuntuu sitten vuosien päästä. Niin
tuo me jätettiin tekemättä. Mutta koko ajan pysyttiin faktoissa. Verkkokeskustelu tosiaan suljettiin, koska se sävy muuttui niin mahdottomaksi. Milloin syytettiin uhria, milloin perhettä, milloin nuorisotyötä, milloin kaupunkia, meni todella henkilökohtaisuuksiin. No, lehti oli tässä tapauksessa nyt eräänlainen totuuden paljastaja yhdessä mahdollisessa syyssä, eli tämä päihteiden ongelma tällä paikkakunnalla, josta lopputuloksena tuli avoin kysymys, voivatko paikkakunnan nuoret todella huonosti. Ja nyt tämä viimeinen kohta, näiden 7 vuoden jälkeen, kun mä keräsin, että onko meidän uutisoinnista ja tästä tullut jotakin hyvää nimenomaan sinne kohderyhmään, sinne nuorille, niin tämä lista on tosi pitkä. Ja mä tiedän, että jos nytkin Oulusten sosiaalipuolen henkilöt linjoilta kuuntelee, niin tästä puuttuu ihan varmasti paljon. Niin paljon olette tehnyt hyvää meidän nuorten eteen. Ja ihan muutaman esimerkit, mitä nostan tähän, niin paikkakunnalle perustettiin 6B-ryhmä, joka on tällainen päihdekasvatustyöryhmä jo alakouluikäisille. Moniammatillinen työryhmä nuorten ja aikuisten hyvinvoinnin edistämiseksi. Kriisityöryhmä syntyy, Jelppi-verkko, joka on tällainen valtakunnallista etsivä toimintaa, tiedätte varmasti sitä eri paikkakunnilla, niin meillä se on tosi hyvästi toiminnassa. Kouluterveyskyselyn tuloksia seurataan ja reagoidaan niihin tosi hyvin ja tehostettiin sitä seurantaa niin kuin siinä. Koulupsyykkari aloitti, eli koululle meni psykologi, joka on siellä niin kuin osan työpäivistä tavattavissa. Nuorisovaltuustojen kautta nuorten ääni kuuluville, perheiden hyvinvointia edistävää työtä alettiin tehdä. Päättäjien myötämielisyys nuorten asioiden edistämiseksi kasvoi. Ja nyt uusimpana, mikä on ihan nyt näinä päivinä siellä nousemassa pystyyn, niin tällainen alueellinen sosiaalipäivystys, jonka pääpaikka tulee sitten Oulaisiin. Ja tässä on sitten heti huhtikuulla muutama sellainen juttu, mikä niin kuin valtuutetut nostivat esille. Nämä on lehtikopioita meidän arkistolehistä. Niin tosiaan vajassa kuukaudessa sitten alettiin niin kuin toivoa tällaista nuorisotakuuohjelman läpikäyntiä ja keskustelua koulukuraattoreista ja psykologeista ja näin.